Inkivääriolut on meikäläisen lempijuomia, joten me voitaisiin tällä kertaa tehdä pieni sukellus tähän inkiväärioluen maailmaan. Ja aloitetaan semmoisella lyhyellä historiikilla inkiväärioluen taustoista. Ja sen jälkeen voitaisiin testailla sitten näitä tuotteita, mitä meikäläinen on tähän pöydälle hankkinut. Inkiväärijuurethan löytyy Kiinasta ja Intiasta, joissa sillä on maustettu ruokia ja juomia jo tuhansien vuosien ajan. Sitten roomalaiset toivat sen mukanansa Eurooppaan, jonka jälkeen se levisi pikkuhiljaa laajempaankin käyttöön. 1400-luvulla inkivääri levisi myös Karibialle ja Afrikkaan, ja tänäkin päivänä valtaosa inkivääristä tuotetaan tropiikin alueella. Jossakin vaiheessa sitten hoksattiin, että inkivääristä pystytään fermentoinnin avulla valmistamaan alkoholipitoista juomaa, mutta tätäkin ennen sitä oli käytetty ihan pelkästään jo mausteena juomissa sen terveysvaikutuksien vuoksi. Tämä nykyaikainen inkivääriolut alkoi saamaan muotoonsa 1700-luvun puolivälissä Englannissa, kun inkivääristä valmistettiin sellaista viinityyppistä alkoholijuomaa, mutta sitten verotussyistä se vaihdettiin olut-nimikkeen alle. Siitäkin huolimatta, että se ei ollut teknisesti ottaen olutta. Raaka-aineena näissä alkuperäisissä juomissa oli vesi, inkivääri, sokeri ja ajoittain myös sitruuna mausteena. Tämä juoma alkoi saavuttamaan nopeasti suurta suosioa ja keraamisten pullojen avulla sitä pystyttiin valmistamaan myös vientiin. Tuossa 1800- ja 1900-lukujen taitteessa syntyi sitten viimein tämä moderni inkivääriolut, joka nimestään huolimatta on alkoholiton juoma. Eli siinä on myös fermentoinnilla valmistettu tämä varsinainen inkivääriolut, mutta lämpökäsittelyn avulla alkoholi poistetaan siitä niin, että se voidaan luokitella alkoholittomaksi. Sitten 1900-luvun alkupuoliskolla inkiväärioluen suosio räjähti, ja se oli virvoitusjuomaa, joka oli suunnattu ihan kaikenikäisille. Tänä päivänä markkinoilta löytyy useita vaihtoehtoja näistä alkoholittomista inkiväärioluista, mutta valtaosasta niistä puuttuu tämä fermentointiprosessi, ja ne on lähinnä maustettu inkiväärillä. Me voitaisiin nyt sitten aloittaa tällä Fever Tree inkiväärioluella. Tässä on erikoisuutena semmoinen, että tämän valmistukseen on hyödynnetty 3 eri inkivääriä. Ne inkiväärit on kotoisin Intiasta, Norsunluurannikolta ja Nigeriasta. Ja näitä perinteisiä inkiväärioluita kannattaa kevyesti tällä lailla käännellä ennen avaamista, jotta se sekoittuu kunnolla. Ja sitten ei muuta kuin pullo auki ja otetaan siihen tuommoinen pieni määrä maistelua varten. Tästä tiedän jo ennestään, että kyseessä on kyllä hyvä tuote, joskin myös melko hintava. Mutta oikein erinomainen. Tässä on paljon sitä aitoa inkiväärin poltetta, mikä nyt ei tietenkään ole ihme. Ei ole missään tapauksessa liian makea. Se näissä on niin kuin mun mielestä se hyvä puoli. En välitä niistä alkoholipitoisista inkiväärioluista, kun ne tahtoo olla ihan hirveän makeita juomia, mutta tää on tämmönen tosi jopa raikas ja virkistävä juoma. Mielestäni erinomaisia saunajuomia nämä inkiväärioluet. Kaikki semmoinen keinotekoisuus ja esanssisuus tästä loistaa poissaolollaan. Tämä on ihan kyllä niin kuin premium-tuote kyllä kaikin puolin. Ja niin kuin jo totesinkin, niin hintansa puolesta myös. Ja sitten pikainen katsaus tänne ravintosisältöön. Niin tässähän on tuommoinen 10,2 grammaa sokeria 100 millilitrassa. Tästä jää tuonne kielen taakse oikein sellainen mukava polttava tunne. Tämä on erinomainen mikseri, jos tykkää tehdä semmoisia juomia, että tarvii miksereitä, niin vahva suositus kyllä. Ja siis ihan erinomaisesti toimii myös näinkin, jos vaan pitää tämmöisistä vähän tulisemmista tai mausteisimmista juomista. Ja mukavasti on myös hapokkuutta, mutta ei missään tapauksessa liian hapokas juoma. Ja tässä nyt pienen hetken jälkeen maistamisesta, niin suussa on sellainen mukava pieni lämmin polte ja hyvä jälkimaku. Sitten voitaisiin siirtyä seuraavaan brittiläiseen tuotteeseen. Ja tässä meillä on nyt tämä Fentimans 1905 perustetun yhtiön inkivääriolut. Ja tämä on myös pitkään ollut yksi näistä meikäläisen suosikeista.
Tässä tosin jossain kohtaa sokeria korvattiin makeutusaineella. Ja siinä on nyt sitten sen vuoksi vähän vähemmän varsinaista sokeria. En ole makeutusaineiden suuri ystävä, mutta kyllä se nyt tällä lailla pienissä määrissä sitten menee. Tässä on hyvin kirkas väri. En nyt huomannut tuosta lainkaan tuosta edellisestä sitä mainitakaan, miltä se näytti, mutta palataan ehkä siihen vielä hetken kuluttua. Mutta otetaanpa tästä nyt tämä maistiainen. Tämä ei niin selkeästikään ole niin vahva, mitä tuo äskeinen. Paljon sellainen pliisumpi tuo ensipurasu. Poltetta ei ole läheskään niin paljon. Ja sitten tuo makeus, niin tämä on sitten jo, että ei ole kyllä oikeastaan kovinkaan makeeta. Voisin vannoa, että tämä oli kyllä aikanaan ehkä vähän parempaa. Ja sitten kurkistus tänne ravintosisältöön, niin tässähän on 4,4 grammaa sokeria. Ja niin kuin tuolta nähdäänkin, niin makeutusainetta siinä on. Muuten onkin sitten ainesosat ihan ok. Siellä kaiken näköistä maustetta kyllä löytyy. Ja tämähän tuote onkin sitten 0,5%. Tämä ei nyt sitten jätä lainkaan tuonne kielenkantoihin samanlaista kivaa lämpöä ja pistelyä, mitä tuo ensimmäinen, mutta kyllähän tämäkin ihan varsin juotava on kaikesta huolimatta. Sitten voitaisiinkin siirtyä tuohon australialaisten näkemykseen inkiväärioluesta. Ja tässähän meillä on nyt sitten tämä australialainen Bundaberg inkivääri-olut. Tässä on näiden omana erikoisuutena sellainen, että tätä on sitten 3 päivän ajan keitelty, että saavutetaan se oikeanlainen maku ja koostumus. Tämä saa ehdottomasti paljon pisteitä tästä pullosta. Tässä on varmastikin haettu sitä semmoista vanhan ajan pullo-designia. Ja tulee myös mieleen sitten semmoiset keraamiset vanhat pullot, missä aikanaan inkivääriolutta vietiin ympäri maailmaa, että ne oli myös vähän niin kuin tämän muotoisia. Tämä tuotehan on nyt muistaakseni myös semmoinen, jonka kanssa meikäläisellä tuli ensikosketus näihin inkiväärioluttuotteisiin, kun olin Uudessa-Seelannissa reissaamassa ja siellä sitten törmäsin tähän. Ja sitten mä aloin maistella niitä muitakin semmoisia paikallisia inkiväärioluita siellä, niin muun muassa semmoinen kuin Max oli aivan loistava tuote. Se on harmi, että sitä ei tarvitse nyt Suomesta saada tällä hetkellä, mutta tätä nyt kuitenkin saa, niin korkataanpa tämä tästä. Ja sitten taas kevyesti käännetään pulloa ympäri pari kertaa, että se sekoittuu ja sitten korkki auki. Ja no niin, tässä on heti jo paljon sameempi väri, vähän niin kuin siinä ensimmäisessä. Muistelisin, että jossain kohtaa joudun toteamaan, että tämä on tosi makea, kun join sitten Fentimania ja Mutemania enemmän. Mutta maistetaanpa nyt, että miltä se nyt vaikuttaa. Tämä on kyllä paljon pehmeämpi, eli miedompi, mitä nyt mikään näistä tähän mennessä. Se on ihan selvä juttu kyllä. Raikas. Nyt en sitä poltetta en kyllä löydä mitenkään. Se voi toki olla, että kun tuo oli nyt niin vahvaa tuo Fever Tree, että mikään ei sitten sen jälkeen enää oikeastaan maistu miltään. Mutta kyllä mä sen muistelinkin, että tämä olisi hiukan tämmöinen limonadimaisempi maultaan, vaikka tämä onkin ihan perinteisillä menetelmillä valmistettu tuote. Tämä on kyllä silti semmoinen, että kuumana kesäpäivänä toimii varmasti tosi hyvin virvokkeena. Mutta jos kaipaa semmoista potkua, niin sitä tässä ei kyllä sitten ole edellisiin verrattuna. Ja kielen kannalta on kyllä vaikea löytää nyt sitä inkiväärin poltetta. Se on sanottava juu, että sitä kokemusta tästä nyt ei sitten saa, mutta ei tämä missään tapauksessa huono ole. Ja tässä on semmoinen aidompi maku kyllä, se kaikki semmoinen esanssisuus loistaa poissaolollaan, jos miettii niitä keinotekoisempia nykypäivän
niin sanottuja inkivääri-olut limonaadeja, niin kyllä tämä aina semmoisen voittaa. Sitten kurkataan tänne ravintosisältöön, niin tuosta nähdään, että sokeria on 10,6 grammaa 100 millilitrassa. Se taitaa nyt olla isoin määrä tähän mennessä. Ja tämä nyt selvästi onkin tämmöinen vähän niin kuin makea limonaadi noihin muihin verrattuna. Tämä onkin tämän nelikön ainoa, jossa on tommonen kruunukorkki. Tarvitaan pullon avaaja. Se saadaan auki, mutta eipä se meitä haittaa. Ja siitä sitten vaan. Tämä on aika lailla selkeästi nyt jo kuohujen perusteella kaikkein hapokkain näistä. Melko kirkas, mutta ei ihan niin kirkas, mitä se Fentimans oli. Se on jo nyt selvää, että tuo ensimmäinen Fever Tree oli kaikkein vahvin näistä maun puolesta. Inkivääripitoisin ja oikein semmoinen niin jo, voisi sanoa, väkevämpi puolte. Tämä tulee varmaan sitten kakkosena siinä heti sen perässä. Todella raikas ja kaikki semmoinen esanssisuus loistaa tässäkin poissaolollaan. Sitten kurkataan taas tuota ravintosisältöä, niin tässä on pyöreät 10 grammaa sokeria 100 millilitrassa. Tästä nelikosta tämä jättää ehkä kaikkein parhaimman jälkimaun suuhun. On myös semmoista kivaa lämmintä poltetta kielen kannassa, mitä siinä ensimmäisessäkin, mutta tämä on semmoinen tosi, virvoitusjuoma, virvoittaa kyllä, ja tämä on ihan omasta mielestäni loistava saunajuoma kyllä, ja erinomainen, koska siinä sitä alkoholiakaan, kun saunominen poistaa nestettä ja sitten alkoholi poistaa nestettä, niin toimii kyllä vaikka siinä ihan kesken saunomisenkin loistavasti saunajuomana. Sitten me voitaisiin tehdä tämmöinen vähän tarkempi värivertailu. Kaadetaan kaikkiin laseihin hiukan jokaista. Ja siinä niitä nyt sitten on. Tästä pystytään päättelemään suoraan, että tuo Bundaberg on kaikkein samein näistä. Sitten toisena tulee Muteman. Se on vähän vaaleampaa kyllä. Ja tuo Fentiman ja Fever Tree on molemmat aika kirkkaita. Sanoisin, että Fentiman on silti kaikkein kirkkain. Hivenen sameempaa on tuo Fever Tree. Maistetaanpa nyt tuosta taas Fentimania. Tässä on mielestäni kyllä ihan ehdottomasti siinä niin hajussa ja maussa molemmassa vähän sellainen hiivalmainen. Hiivamainen maku. Sitten napataan tuota kotimaista taas tuosta. Tässäkin on hyvä väri, tommonen kiva, ei ihan kirkasta, vaalea tommonen vähän samea väri. Ja tuoksu on hyvä, hyvin inkiväärimäinen. Ja tässä on kanssa heti mukava semmonen lämmin inkiväärin polte alkaa välittömästi. Sitten tämä nelikön vahvin. Tuoksu on kyllä edelleen hyvin miellyttävä. Ja se inkiväärikin kyllä hyökkää saman tien sieltä oikein mukavasti. Erittäin vahva inkiväärin maku kyllä. Jos näistä pitää nyt valita
sen puolesta paras, niin se on kyllä sitten tämä. Otetaanpa sitten taas tuo Bundaberg. Tässä on varmaan niin kuin paras väri kyllä näistä kaikista. Tuoksu on mieto. Ja maku on mieto. Tämä on kyllä siis näistä 4 ehdottomasti kaikkein semmoinen, niin kuin, että muistuttaa eniten limonaadia lähinnä. Voisin vannoa, että siinäkin on ollut joskus enemmän potkua, mutta voin olla väärässä. Se on se tietysti, jos tämän kautta tuli ensikosketus tähän inkivääriolueen, niin se on ollut siinä mielessä hyvä, että se on vähän miedompi. Että jos lähtee ihan nyt tutustumaan näihin perinteisiin inkiväärioluttuotteisiin, niin ehkä kannattaa melkein tästä lähteä liikkeelle. Ei tule sitten niin hyökkäävänä ja yllätyksenä se vahva inkiväärin maku ja polte. Nyt tuntuu siltä, että tuolla kielenkannoissa on oikeasti tämän takia semmoinen maku, niin kuin olisi ihan pureksenut hiukan inkivääriä. Ei ehkä nyt ihan niin vahva, mutta tämä on kyllä siis täyttä tavaraa, voi sanoa sen. No niin, mä nyt vielä tarkistin noin litrahinnat, etten puhu ihan omiani. Eli kallein litrahinnaltaan on Fentiman, noin 11 € litra. Sitten tulee tämä Tree Fever, 8,6 € noin tuo litrahinta. Sen jälkeen meillä on tämä Muteman, reilut 8 €. Ja heti perässä tulee tämä Bundaberg kanssa vähän reilut 8 €. Ihan himpun verran halvempi mitä tämä Muteman. Eli toisin sanoen nyt tämä ehkä kaikkein suurin pettymys näistä oli tämä kallein eli Fentiman. Sitten tämä kaikkein halvin Bundaberg on sen jälkeen. Ja melkein jaetulla ykkössijalla on sitten nämä Fever Tree ja Muteman. Hintaerohan niissä nyt ei juurikaan loppupeleissä ole.